No niin, uusi yritys. Äsken ei ollut ääni mukana. Niin, siis tämmönen. Tämä mun kauko-ohjaajan projekti, kännykällä toimiva. Niin. Tämä on nyt tämmöisessä vaiheessa, että mä saatan jo jotakin tällä tehdäkin. Eli siinä on se GSM-palikka SIM 908 mallinen merkkinen ja toi on sitten se mun itse tekemä palikka, että se on tässä vähän niin kuin testin alla. Ja nämä muut on nyt sitten ostettua kamaa tai jostain saatua kamaa. Ja laitetaan vähän virtasta sinne. Noin, siellä lähti ei kamerassa tieten niinkään näy. Otetaan se vähän lähemmäksi. Siellä lukee, että starting. Tarkennetaan se siihen. No eihän se siihen tarkenna. Noniin. Sitten annetaan vähän virtasta sille systeemille, siihen tulee vilahtaa, että noin pinin tarkistusta ja sitten se tarkisti sen noin ja sitten otetaan kännykkä ja lähetetään sinne vaikkapa tommonen viesti. Kello aikakin siihen on. Kello ei päivity hirveän äkkiä vielä tässä vaiheessa, mutta se on koodi. No ja sinne nyt sitten tuli stoppiviesti ja lähetetään vielä sitten ihan piruuttaan. Oho. Piruuttaa sinne niin kuin toinen viesti. Noin, ja muutaman sekunnin se sitten miettii. Ja sieltä tuli starttiviesti. Nyt vaan pitäisi saada noin tekemään jotain fiksua, että eteet. Siinä olisi viisi kappaletta releitä tuossa, mitä pystyy ohjaamaan ja sitten siellä pystyy niin kuin joko laittaa, että tulee omasta jännitelähteestä tämän palikan kautta virta noista releistä ulos tai sitten, että se tulee niin kuin ulkopuolelta, että se katkoo sitä sitten ja tuossa on sitten ne releet mitkä, ei releet kun noin mosfetit, mitkä ohjaa sitä, tuleeko 12 volttia sitä ulkoisesta vai tästä lähteestä ja tuolta löytyy RTC, Real Time Clocki, ja se on useamman kuukauden pitänyt suunnilleen aikasakin, että se on niin kuin ihan ok-systeemi. Ja Atmega 328P on niin kuin toi pääpalikka, ja sitten siellä on I2S, ihan serial line, ja sitten on ohjelmointipinniä ja sitten on näitä ADC:tä ja tuohon tulee sitten varsinaisesti tieto Raktorilta ja näin päin pois. Mutta kyllä mä tämän jossain vaiheessa kerron tarkemmin, että minkä näköinen systeemi tämä on. Mutta tässä vaiheessa tämmöistä.